Suomeen tuli Raateen tietä kutsumaton sakki. Ilman viisumia päässään outo piippalakki. Pakkasessa umpihankeen loppui ponnistukset. Kotiin oli unohtunut lapaset ja sukset. Ouluun oli suunniteltu suuret tulojuhlat. Mut ensin pitää poistaa nuo suomalaiset juhnat. Sitten päästään juhlimahan vallattua maata. Tähtiorkesteri soittaa Dobrastolitsnada. Raateen raja sekä puomi. Siihen oli kirjoitettu, tästä alkaa Suomi. Hoitamaton talvitie ja ympärillä mettää. Tämä maa me vallataan, täällä ei asu ketään. Aurinkokin